Luonto on aina ollut mulle tosi tärkeä. Se antaa mulle niin paljon, että pyrin antamaan myös takaisin. Mä todellakin kunnioitan ja arvostan luontoa. Myös hyvinvointi on ensiarvoisen tärkeää ja haluan, että luonto voi hyvin, kuten minäkin. Se on sellainen symbioosi. Siis kattokaa mitä erätarvikkeita mä tilasin netistä. Kaikki tää maksoi vaan 15 €. Tää muffinssivuokakin maksoi vaan euron. Ihan sairaan halpaa. Mä tulen luontoon rauhoittumaan ja olemaan omien ajatusten kanssa. Missään muualla ei saa sellaista seesteistä tunnetta ja sisäistä rauhaa kuin metsässä tai veden äärellä. Minkäs linnun ääni toi on? Se olikin mun V8. Hitto. Maailman kaunein soundi. Kuunnelkaa nyt tätä. Mikään ei ole niin hienoa, kun 4 tunnin pakkassään patikan jälkeen tulla lämpimään autoon. Sanat ovat sanoja, mutta teot ratkaisevat. Vastuullisuuden mittaamisen vastuu.com